Morjesta, morjesta. Täällä kuunnellaan erittäin hyvää musiikkia radiosta. Erittäin hyvää musiikkia. Täällä on ihan mielettömän hyvä meininki. Täällä on ihan älyttömän hyvä meininki täällä työharjoittelussa. 7. viikko lähtenyt käyntiin. Tänään on ystävänpäivä. Erittäin hyvää onnea kaikille ystäville, kavereille, sukulaisille, ihan kaikille teille katsojille siellä. Aivan mahtavaa. Erittäin mahtavaa, että olette päässeet tänään katsomaan tätä erittäin hienoa YouTube-sisältöä 32 Hammasta Production. Mä toivon, että te jatkossakin, mä niin toivon, että te laitte video, subscribe, laittakaa kommenttikenttään, mitä olette mieltä tästä kontentista. Onko tää ihan huonoa, onko tää ihan sysimustaa, vai onko tää erittäin hyvää. Mä haluan tietää, mitä te olette mieltä just nyt. Kiitos. Mut joo, hehkutukseksi sikseen. Nyt mä lähden erittäin nopeasti lähden puimaan tätä 7. viikkoa täällä työharjoittelussa. Mitä mulla jäi käteen vai jäikö mitään? 7 viikko takana. Hyviä fiiliksiä, hyviä kokemuksia tällä viikolla taas tullut. Uusia ihmisiä, uusia asiakkaita. Tällä viikolla tuli vähän yllätyksenä erään asiakkaan kohdalla tämmönen tietojärjestelmän tekninen vika, jolloin ongelmana ilmeni se, että potilaan kaikkia potilastietoja ei näkynyt ja tämä loi sitten haastetta siihen potilastyöskentelyyn. Onneksi siinä oli kuitenkin semmoinen tilanne, että ohjaaja, jonka kanssa tein hommia, niin hän tunsi tämän kyseisen asiakkaan erittäin hyvin, koska hän oli ohjannut tämän asiakkaan kanssa monia vuosia. Ja hän sitten pystyi luottaa siihen, että hän on juuri se oikea potilas. Mutta se loi sitten mulle jäi semmoinen pohdinta sen jälkeen, että jos potilasjärjestelmä sillä työpaikalla ei toimi jostain syystä, teknisen vian tai jonkun muun syyn takia, esimerkiksi tietokone ei toimi, niin voiko silloin tehdä sitä potilastyötä just silloin? Onko sitä turvallista tehdä? Mun mielestä, mitä mä nyt muistelen, että noita potilasjärjestelmän kaatumisia tai vikoja on ollut aikaisemminkin, kun mä oon tehnyt hammashoitajana hommia, niin silloin hammaslääkäri mielestäni, kun oli jotain terveystarkastusta muistaakseen, niin silloin se hammaslääkäri otti ihan paperikavakkeen ja sitten lähdettiin tekemään sitä suun terveystarkastusta ihan paperille. Et mun mielestä se on ihan täysin rinnastettavissa siihen potilasjärjestelmään, että sitten kun tekee ne merkinnät oikein paperille asianmukaisesti, niin sitten jälkikäteen ne kirjaukset voi tehdä sitten jälkikäteen sinne potilasjärjestelmään. Että mielestäni siinä suuhykkäri, en lähde hänen sitä keissiä sen enempää avaamaan, mutta tultiin siihen lopputulemaan, että se asiakas sitten hoidettiin ja asiakas oli tyytyväinen saamansa hoitoon ja oli sitten ihan hyvin yhteistyökykyinen ja asia saatiin hoidettua hyvällä yhteisymmärryksellä. Sitten mulla tuli tuossa joku aika sitten, oliko tällä viikolla vai viime viikolla, semmonen pohdinta, että kun on vissiin
onko se nyt käypähoitosuositus vai tämmöinen yleinen suositus tuohon plugin tunnistamiseen. Edellisessä videossa näette sen, että minkälaisia keinoja on tunnistaa plugia, eli plug-indeksi. Niin sitten meillä on työpaikalla käytössä tämmönen, ottakaa nyt, ajatteleen tämmönen plug-koodi. Ja mielestäni siinä on semmoista pieniä sanaeroja näiden plugin tunnistamisen välillä. Eli molemmissa on asteikosta 0–3, niin, mutta niissä tämän työpaikan tai hyvinvointikuntayhtymän luomassa omassa plug-koodijutussa on erilaisia sanamuotoja. Niin mä oon sitten vähän jäin miettimään, että kumpaa mä sitten käytän siinä plugin tunnistamisessa. Käytänkö mä sitten tämän hyvinvointikuntayhtymän plug-koodi tätä järjestelmää tai tätä juttua, vai sitten käytänkö mä sitten plugin tunnistamiseen sitä virallista plug-indeksiä. Sitä mä jäin siinä pohtimaan. Mä käyn nopeasti läpi nämä asiat. Ja sitten mulla nyt sitten on tällä hetkellä työn alla tuo opinnäytetyön aiheehdotus. Toivottavasti saan sitä eteenpäin, koska mä teen sitä yhden meidän satelliittiryhmäläisen kanssa sitä opinnäyteasiaa, niin yritän saada oman osuuteni tehtyä siinä ryhmätyön kannalta. Et mä oon laittanut muutamaan paikkaan laittanut sähköpostiviestiä ja tekstaria, että muutamalle henkilölle ja taholle, että olisiko heillä jotain mielenkiintoa, intressiä lähteä sitten vaikka tänne meidän opinnäytetyön tilaajaksi, niin se on vielä vaiheessa. Nimenomaan ulkopuolista tilaajaa tarvitaan. Hei, mä haluan mainostaa erittäin hyvää jenkki Fresh Mint sinkki pastillia, sisältää 91 ksylitolia. Mä suosittelen. Sitten mulla on tämmönen itsenäisen päätöksentekokyky, tämmönen vähän niinku, että mä en osaa täysin syvää osaamista vielä jossain kohtaa, että mulla semmonen oma osaaminen joiltain osa-alueelta vähän puuttuu. Et siitä puuttuu multa semmoista syvää osaamista joissakin aihealueissa, kuten hammaskiven poistossa ja tämmöisessä teoriatietämyksessä. Mä sen kyllä itse täysin tiedostan ja otan sen huomioon omassa työskentelyssä, mutta sen mä oon taas huomannut, että syvä osaaminen on vielä vaillinaista tai puuttuu osittain. Silloin mä joudun turvautumaan ohjaajaan ja kysymään jotain tarkentavaa kysymystä tai sitten, että ihan pyydän sen ohjaajan siihen potilastyöhön mukaan, että nyt mä en osaa ratkaista tätä itse, niin kysyn häneltä sitten neuvoa. Mä hyvin usein kysyn sitten aina neuvoa jossain asiassa, jossa on jollakin tavalla ennestään en tunne sitä asiaa tai sitten se on vaan niin haastava se tilanne, että en tiedä siihen vastausta, niin silloin yleensä kysyn ohjaajalta neuvoa. Mutta sitten jos mä tiedän sen asian ja pystyn sen sillä tavalla
sekakielellä ymmärrettävästi kertomaan asiakkaalle sen asian, niin, ja asiakas ei sitä tiedä eikä ohjaaja tiedä, niin sitten mulla tulee semmoinen hyvä fiilis, että mä oon jossain sitten vähän niin kuin onnistunut. Ja se tuo sitten semmoisia hyviä fiiliksiä siihen omaan tekemiseen ja nostattaa sitä omaa itsevarmuutta sitten omassa työskentelyssä. You're a hell of an instinctive pilot. Maybe too good. I'd like to bust your butt, but I can't. I got another problem here. Meillä kävi ihan tässä työharjoittelupaikassa semmonen EMSin edustajat, niin he kävivät sitten näyttämässä sen laitteen huolto- ja käyttöohjeet tai se, että miten sitä käytetään, niin se oli tosi mielenkiintoista, että mä pääsin siihen koulutuksen mukaan, koska mä koin, että mun oman oppimisen kannalta se oli tosi erittäin hyvä, että pääsin siihen mukaan, koska se mua kiinnostaa tuo jauhepuhdistimen käyttö tulevaisuudessa, että se oli tosi kiva, että mä pääsin siihen koulutukseen mukaan. Mitäs muuta? Mulla ensi viikolla on sitten loppuarviointi tässä työharkasta, koska se loppuarviointi pitää suorittaa työharjoittelun vikalla tai toka viikolla ennen harkan loppumista, niin se sitten on ensi viikolla. Et se on ihan hyvä, että se sitten saadaan alta pois. Sen mä oon tässä huomannut, että mun ei välttämättä tarvitse kysyä sitä sun omasta tottumuksista. Rupea lähteä sitä kysymyspatteristoa aina läpi sieltä, kuinka usein harjat hampaat, vaan että sieltä pystyy vähän niin katsomaan sitä asiakkaan esitiedosta ja vähän niin kuin kartoittamaan sitä tilannetta, että onko hänellä se sun omat tottumukset, onko ne sitten niin kuin kehittynyt viime käynnistä, onko asiakas ottanut sen asiaan silleen sydämen asiaksi, että hän sitten jatkossa harjaisi 2 kertaa päivässä hampaat ja miten sitten ne hammasvälit, onko siihen tottumuksen tullut sitten muutosta. Sitten tuttuun tapaan mulla on täällä muutama kirja. Tämä on Harrin kirjasuositus. Mulla on tässä 2 kirjasuositusta, joita en ole vielä lukenut. Ensimmäisenä mulla on tässä kirjasuosituksena hammaslääketieteen tämmönen Introduction to Dental Local Anesthesia. Tämä on yksi meidän oppikirjasta suulääketieteen kurssilla, jota me hyödynnetään sitten kun me aloitetaan huhtikuussa noiden paikallispuudutuksen ja pintapuudutuksen noita harjoitteluita silloin Kuopiossa huhtikuussa, niin meidän opettaja tätä suositellut, että tämä kannattaisi hankkia. Niin tämä on saanut mun tädiltä, tämä on vanha kirja. Tämä on vuodelta 1990. Tämä onkin vähän vanhempi kirja, mutta tämä on englanniksi. Tässä ihan hyviä, hienoja kuvia. Tämä pitää sitten lukea ajatuksella ja tässä varmaan oppii kaikkea uutta paikallispuudutuksen osalta. Tämä on mun ensimmäinen kirjasuositus. Ja toisena mulla on tämä. Toisena kirjasuosituksena mulla on Miki Liukkosen Elämän esipuhe.
tätä kirjaa mä en ole lukenut. Tää sisältää noin, katsotaan kuinka monta sivua tää sisältää, 1035 sivua tekstiä. Mikki Liukkonen nukkui pois tossa hetki sitten. Erittäin ansioitunut kirjailija hyvin nuorella iällä jo. Ja hän sitten nukkui pois meidän keskuudestamme ja tämä sitten no en mä tiedä, mä en tätä varmaan tuu koskaan pysty lukea tätä kirjaa, koska tässä on niin monta sivua, että mulla menisi varmaan ikä ja terveys, että mä jaksasin tämän lukea. Tää on yhtä paksu kuin joku muu Raamattu tai Taru Sarvusten herrasta kirja, että kyllä tää ihan vetää vertoja niille kahdelle opukselle. Oho! Hei! Mä oon tosi pahoin, mun pitää vastata. Anteeksi. Hallå? Aj, hej! Hej Thomas! Var är du? Okej. Ja, jag snokar verkligen av min första praktik här. Nej, jag läser till tandhygienist. Ett riktigt fint yrke. Ja. Annars, här ska vi spela. Oj. Det är ett lite dåligt väder där. Det är cirka 70 centimeter snö här. Det är soligt. Och fantastiskt väder där. Okej. Ja visst. Absolut. Vi ska definitivt ta en golfrund nästa sommar. Ja, jag förstod. Åh, lilla katt. Ja, vad tråkigt. Ja. Jag vet Thomas. Jag vet. Jag förstod. Thomas, jag måste sluta nu. Jo. Bra dag. Säg hej till den. Okej, vi ses. Hei, mä pahoittelen. Mun piti vaan vastata, koska yksi mun frendi soitti, niin hän on tuolla ulkomailla vähän työhommissa, niin vähän piti. Hei, anteeksi. Siis mä oon tosi pahoillani. Förlåt mig. Mun täytyy vaan välillä vähän puhua, prata på svenska, että pysyy tää toinen virallinen kieli mielessä, niin pitää aina vähän puhua ruotsia. Mutta pahoittelut siitä. Mut joo, tämmönen kirja pitäisi sitten lukea jossain vaiheessa. En tiedä, missä elämänvaiheessa mä kerkesin tämmöisen opuksen lukee. Tää on mun toinen kirjasuositus ja toivottavasti tän joskus luen, mutta en ole tätä vielä lukenut. Mut hei, kiva, että katsoit tän videon ja mä rupean tästä lähteä pikkuhiljaa kotia kohti, koska työharkkapäivä on jo aika hyvin saatu jo päätökseen ja mun ohjaaja lähti tänään vähän aikaisemmin pois, niin mäkin rupean tästä pikkuhiljaa vähän niinku liukenee takaa vasemmalle, niin mä toivottelen teille kaikille erittäin hyvää, mukavaa ystävänpäivää ja nähdään taas ensi videossa. Se on morjesta.
Thank you.